Jahas. Tämän päivän ohjelmassa olisi nyt näiden koteiloiden siivouksia. Tai kaikkien pintojen pyyhintä. Ja sitten olisi mahdollisuus päästä noihin eristyshommiin käsiksi. Nyt onkin tämmönen ihan kohtuullisen hyvä työskentelypäivä. Kohtuullisen hyvä työskentelypäivä, ei ole mitään ihan hirveitä kiireitä ja pääsis vähän kattelemaan näitä juttuja. Mut katsotaan mitä tulee. En tiedä miten tarkkaan nämä nyt niinku pitää pyyhkiä niinku oikeaoppisesti. Mutta ajatus olisi saada nuo koteilot ja seinät puhisteltua. Lattia varmaan joutuu näitä liimoja vanhoja. Tästä irrotin siis tuon vanerin väksi. Niin pitää hakea varmaan imuri. Ja sit varmaan jollain systeemillä näitä liimoja vähän ehkä yrittää ottaa pois. Sitten jos oveen saisi pikkusen näköjään säädittyä, että jostakin pikkusen pääsee vettä läpi. Varmaan täältä jostain kovemmalla vesisatteella, niin ikkunaa ei pitäisi kyllä vuottaa. Niin. Sitten pitäisi vähän arppaa, että miten nuo ovet eristetään, kun siellähän on noita lukkoja ja kahvoja ja kaikki juttuja. Niin ne. Mut sitten varmaan niin kun nämä koteilot uretaan ja täyteen. Näin meitä on päättänyt. Eli sinne minne Finfoamia ei saa, niin tulee urtsai. Ja siitä se lähtee. Eli tänne sivuihin tulisi 30 uretaan ja katto on varmaan 20, koska tää on pikkusen matalampi tässä tää rima. Tai mikä tää on tää palkki. Ja tässä ei hirveästi ole varaa menettää sitten sitä korkeutta. Silloin kun lattiavaneri oli paikalla, niin tää oli lyhimmillään 188 senttiä. 185 olisi niin kuin se kriittinen takaraja muutoskatastusta varten ja siihen pyrittäisiin, että päästä siihen. Tänne lattiaan varmaan siis joku laittaa varmaan vanhaa vaneria tuunaamaan vähän, osihamman vähän uutta, kun se lähti vähän rumaasta irti. Mut sinne jos saisi ees jonkun tommosen niinku makualustatyyppisen routaeristeen tai jonkun sinne alle routamattoa sais alle ja sitten se levy päälle ja that's it. Ja sitten ja jos korkeutta vielä piisasi tämän katon eristämisen ja vaneronin jälkeen, niin sitten laittaa semmosen ohuen kumimaton siihen päälle, että se olisi niinku helppo siivota ja kosteuden kestävä ja kaikki. Mut mä luulen, että tässä kuulen nyt seuraavaksi niin rattia ja puhistusainetta ja sitten se imuri.
niin pääsis vähän niinku eteenpäin. Mä vähän jopa ootan, että pääsis siihen eristämisvaiheeseen ja sen jälkeen siihen vanerointivaiheeseen. En tiedä milloin mulla on aikaa sitä vanerointia tehdä, mutta mulla on nyt ajatus, että mä saisin ne vanerit hommattua paikalliselta firmalta, niin niiltä saisi ilmeisesti ihan hyvää hintaa, sille niin kuin hyvään, siis huokeeseen hintaan mittaan sahattuna sitä vaneria, niin mun ei tarvitsisi tavallaan niin paljon maksaa siitä hukasta. Ja heillä toimitusajat oli aika nopsakat, että siinä vaiheessa kun hommat alkaisi niin olla valmiita, niin sit ei tarvitsisi pitkään sitä odottaa sitä vanerin saantia. Mä semmoisen karkean laskelman tein, paljonko sitä vaneria tähän menee. En nyt muista paljonko se oli, koska siinä ei ollut kattoa vielä laskettu siinä, mutta menneehän sitä. Plus sitten kaikkeen niin koteloiden rakentamiseen, mitä nyt tarvitsee, niin niihin menee sitten vaneria. Mut joo, näillä lähdetään. Mä tajan käydä hakkeen imurin ja rättejä ja ruppeen puhistamaan. Niin se tässä nyt on vähän haastaa ehkä sitten se, että mun pitäisi sinne osata tää tekniikka nyt täältä niinku suojata ja se voi olla, että mä otan ensin vähän pykälää helpompia kohteita, että koska tuo toinen ovi on kans ihan yhtä vaikea sitten täyttää sillä uretaanilla. Ja pakko ne melkein on, koska sitten tavallaan jos tätä ovia ei eristä kunnolla, niin tavallaan vähän niin kuin kaikki muukin eristyminen on varmasti sen jälkeen vähän niin kuin turhaa. Mut putsaillaan nyt ja hinkattaa ja
voisin sitä ottaa sitten tuon toisen oven ja sitten aloittaa jompaa kumppaa seinää tekemään ja putsas tuon seinän ja se on aika simppeli jopa niinku pintojen puolesta siivota ja sit vois vähän sitä uretaania jopa tonne vähän vilautellakin paikatelle. Saisi ainakin sen tunteen, että tää homma lähtisi nyt jotenkin pikkusen eteenpäin. Ei jos ihan niin tappista. Koska se ärsyttää eniten, että jos tää ei saa liikkeelle. Joo. Sitten toinen käjäkin tuosta vaan. En tiedä, onko tämä nyt oikea tapa ottaa käyttöön, mutta ei saa rahat ja koulussa opettu paremmin. Joo, tuo ovi saa jäädä tuohon ja otetaan toinen ovi seuraavaksi. Taas en tiedä, onko oikeat vehket vai ei, mutta eilen en kerännyt koorauttaa, olin käynyt hakemassa pinfoamit. Olin 3 minuuttia myöhässä. Kerkäs mennä nokaan eestä kiinni, olisin samalla ostanut tärpättiä, mutta ne ei ole myöskään auki vielä. Niin jarru cleanerillä. Kai täälläkin rasvat lähtee. Ja pöly lähtee näköjään kans ihan hyvin. Tää on varmaan ihan tähän hetkeen ihan passi. En tiedä, yllättävän siisti, vaikka itse sanoinkin. Yllättävän siistiä. Vähän loppuu ihan. Kyllä paistaa paljon. Sitten siivoon tukkaa ennen kuin pääsee hakemaan sitä tärpättiä. Toisaalta jos ajattelin, että 20 vuotta tämä auto on niinku pitänyt kaikki nämä, tai no ei kaikki, mutta osa näistä pölyistä niinku sisällään, niin ei tämän kehnommassa kunnossa täällä on ne. Ei se nyt ihan onnettoman huono tilanne. Tää on tosiaan nyt vähän, että miten hitossa tää on niinku eristä. Vai pitääkö se tehdä sille, että vetäis nää mitkä ihan selkeitä juttuja, niin uretaanilla ja sitten nää mitkä pitää vähän niinku varjella, niin tekis vaikka sillä finfoamilla sitten niinku tilaa niihin, että missä pitää joku mekaniikka jäädä niinku käyttöön. Se varmaan ehkä on. Se varmaan ehkä on. Joo. Jopa toi on valmistettu siihen ajatukseen, että mehdään se koorauttaa. No niin, nyt on käyty kooraudessa hakkeen nyt ne finfoamit ja
ja tärpättiä puhistukseen ja sitten vähän rimaa, että tarvittaisiin näitä koollauksia tehty. 30 millisessä Finfoamissa olikin vähän haasteita löytää sitä tuolta, mutta kyllä sitä sitten kiitos avuliaan varastomiehen, niin sitä sitten kaivettiin tuon. Nyt viritellään työmaa uudestaan tulille ja löytää sieltä pikkusen rostetta. No, rupesin katsoa toiselta puolelta sitten samaan kulmaan, että miltä siellä näyttää. Tämä on vähän pöliä kohta itse asiassa, kun järjellä miettii, niin tässä on tämmönen, no ensinnäkin tämä kotelo on vissiin vähän hassusti suunniteltu. Sinne pääsee näköjään hiekkaa ja muuta tuonne sisälle. Ja sitten se on tämmönen muovikate vielä ollut päällä. No, nyt se näyttää sitten tältä. Eli molemmilla puolilla on samassa kohdassa. Samanlaiset jäljet. Ei kai nyt mitkään mahdoton homma on hitsata, jos osais hitsata. Mutta täältä tuntuu, että täällä on ihan vielä niinku kovaa tää pelti. Niin. Ei kai se auta, kun ottaa vaan huonot pellit, leikata pois ja uutta terästä tilalle. Ja jos osais hitsata. Tää on sinällään hyvä palikka, tai jos ajattelisit, että tänne tulisi se uusi palikka, niin sehän jää sitten sen katteen alle, jos sen katteen nyt pistää tähän takaisin.
Näitä pitää vaan uusia sitten. Mutta mulla saattaa näitä itse olla tuolla varastossa. Toinen mitä mietittäisiin, olisi vetänyt tästä vaan niinku tältä korkeudelta suurin piirtein ja koko Kylen matkalta niin irrottanut nämä ja vähän karhentanut tuota maalia ja vetänyt Raptorilla tai jollain niinku se mustan tosi tyylikkään semmosen suojamaalin. Se voi olla, että nyt hitsataan tuo reikä kiinni ja tuolta toiselta puolelta kanssa. Maalataan ja sitten jossain kohdassa sitten tutkitaan uudelleen. Nyt lähdetään syömään. Loppuu tämä kiire vähäksi aikaa. Hyvä.